Eikö se me joskus... Mulla tässä menee kiinni, jos tuu 8:00. Jep. Täältä asti mä oon pelaan. Hei! Arrarro! Kung Fu Stello! Missä nää on loput? Suurie pidar jiro! Noin. Se tulee huoramumpi. Onko näissä talossa enää mitään luuttia? Ei varmaan. On vittu. Okei. Paras nyt asia aina kun mä silpasen kahtia. Sisko on perhehommas kans koira. Mä annan tänne kattoo. Se on pikkunen lutunen koiruli. Aaaa. Minulle myös. Tää huutaa haulikkoa. Vittu, oot sä kyllä nyt ihmää ja kun ei satana haulikko pure. Ai jaa, niinku... Mä ammun tota suoraan mätäkseen. Tiedätkö mikä on hirveätä ikinä? Mä oon kiljä, mä en edes kuunnella. No mitä? Mitä? Kerro vaan. Niin, että tiedätkö mikä on hirveätä ikinä? No. Meni uimaan. Ja sitten joku toi vitun viherkasvi osui jalkaan. Joo. Ei vittu, mä oon täällä asti, ei jumala. Sit sä oot vaan silleen, mikä se oli, mikä se oli, mikä se oli? Joku hyvin vittua, kun koski mun jalkaa. Mä oon tässäkin ollut save-paikka. Save vaan sukkes fylly. Fylly. Joo, kannattaa savettaa. Savettaa. Mulla se soihtu perseessä se huoramompi kanska helvetti. Miks näitä vois stompata näitä tyyppejä? Minun seko päämme. Ei helvetti. Joo, Jonski voi. Täällä on vielä striimiä. Ja vieläkin tosi hyvä peli. Onneksi. Siitä tuli tuplamätäkset. Ei muuta vikaa, mutta loppuu panokset. Noin. Kiitos. Vähän on kyllä nyt nihkeästi panoksia kaikkeen. Noin satana juoppo mumpi. Ai. Selvä.
kyllä sanottu, kun haluaisin koiran. Valitettavasti meillä ei ole... Meidän talous ei anna myöten vielä koiraa. Mä olisin maailman onnellisin ihminen, jos mä saisin koiran. Siinä on se, kun mä oon niinku... Ennen kuin mä muutin tänne. Niin mä oon aina elänyt niinku koiran kanssa. Aina on ollut koira. Nyt ei oo, nyt tuntuu vähän oudolta. Lähetään fanipostista. Käy. Fanikoira. Tydyn. No voi jumalauta, Leoni. Sä olet äsken siellä talossa, talolla. Missä oot nyt täällä? What? Sä olet äsken siellä talomätössä. No niin, kun mulla oli edelleen save, kato täällä. Joku peli kaatui, niin mä joudun sitä puuttaa koko paskan uudestaan. Siinä on tallennus ihan siinä se sillan eessä, missä on se mertsantti. No, en mä tiedä miksi se on sitten mennyt. Paska peli. Wait. No, otetaan kaikki yhdessä just kyllä doge. Oho. Joo, siis ei sillä niinku, että siis kun sä... Siis jos sä niinku... Kulut jäis vaan siihen, että ostas sen koiraa, mutta kumminkin, että... Vähän kaikkea muutakin vaatii. Meillä on naimisia seks. Katsotaan se seks nyt ensin. Jep, just niinku Linkki sanoi, että se koira tuo säännöllisiä kuluja, että se pelkkä hankinta ei varmaan se ongelma. Jep. You bet your fat clown ass. Oh yeah. I opened it, Leon. Nyt tässä on tää mertsantti jätkä. Missä tässä on muka save? Ei missään. There is no save in here. In here. Miten saa ohjaimen toimimaan? Laitat USB:llä koneeseen kiinni ja lataat ton vitun input mapper softan. Käynnistät softa ja se on valmis. What are you selling? Nettikin on esimerkiksi tänne ohjeet. What are you buying? Joo, input mapperi. What are you buying? What are you buying? Come back. Mitäs mulla täällä nyt olis tota tilaa? Kun sä tai... Täh! Mä mitä sanoo? Kedei. Kidi ei sanokaan mitään. Mitä? Okei. Okay. No niin vitu juoppa, avaa nyt se takkis. What are you buying? What are you buying? Flesh lifti. Thank you. What are you buying? Not enough cash. Not enough cash. No niin, mä ajattelin, me voitais pelata tää talokohta, se voitais lopetella. Kutakuinkin siinä yhdeltä. Leon, I have some bad news. Yep. I'd rather not hear it. Well, I'm afraid I have to tell you anyway. We've lost contact with the chopper. Someone must have shot it down, though we can't determine who. Great. We're prepping another chopper for you. Jotkut kusettaa. No. Meanwhile, I want you to head towards the extraction. Niin kuin mä sanoin, sä laitat sen vitun ohjaimen piuhalla tietokoneeseen kiinni.
lataat input mapperin, asennaat sen, käynnistät softan ja tadaas on siinä. Six and Amber off the dig. Siinä oli teille Iron Maiden ja rautasta persereikä. Älkää riahuko! Kauhee kolina, hiljaa! Tjö. Mä pitää vaan paiskoa tää. Okei, mitäs pedolovea mulla on täällä? Kompine. No mulla on nyt vähän paremmin ammuksia, mut noni. Niin vittu Ashley koittaa nukkua, kun nää hakkaa näitä kaappeja täällä. Check. Täällä ihmiset nukkuu. No tulkaa nyt jostain vitun lävestä jo läpi. Justis mitä? Okei, nyt vartaa haulikko. Ai mitä helvettiä! Kää helvettiin tätä kämpästä. Ashley yrittää masturboida. Yes, you own. Ai, mä en oo kuolla! Tänä yönä joo, mä oon ihan ok. No niin, nyt devataan videopelipelaajasta. Mitä? Että no niin, nyt devataan videopelipelaajasta. Okei. Okay. Fire in the hole! Mitä luutti? Tönää! Man, this never ends. Mies, tämä ei koskaan lopu. Sitten on Kitty. Yep. Raff. Kitty ja Raff. Häh? Että miten Twitchissä vaihtuu esteen? Käyttää aina tietokonetta. No, se vaatii ohjelmia ja ohjelman perään ohjelmia ja kaikkea tällaista.
Leon, ootko ok? No, vähän otan osumaan, kun sä vitun keijo vitti tehdä mitään. Se. Leonin pää putoutui ylöskin lattialle. Leoni, onko sä ok? Joo, ei täs mitään. Ne. Hiuri brings Christmas. ACD, se on hyvä. Se on. So, what do we do now? The bridge I crossed to get here is out. So I guess we have no choice but to keep moving. I forgot something. You guys go on ahead. Louis. Joo, tää tyyppi vaan aina katoo johonkin. No, mulla on hitraatio aina tässä vittu toi 70. Mulla on OPS, no mä käytän itekin OPS. Eiköhän tähän bueno. Ihan paska. Ashley, miksi fäppäsi täällä talossa? Miksi? Katso sille. No kun äsken Edi ja... Matti ja Teppo. Masa ja Myyrä. Vai vai, hei. Mitä sä sanois tolle? Niin, what are you buying? Hehehe. Niin siellä voi vitun torka. Aa. Oh, save station. Tämähän on kiva. Noin. Di-di-di-di-di-di-di. Kun sä imet munaa, mutta... Tää. Welcome. Welcome. What are you fucking? Mulla on näitä saatanan... Catch eye tuoppeakin täällä noin. Niistäkin pitäis päästä eroon. Santtu voi sanoa, että vittu kun meidän WhatsApp-ryhmään joku tyttö lähettää viesti, niin jos siihen ei vastaa 2 minuutissa, niin se on silleen... Niin ja ketään ei kiinnosta. Ihan kuin joku olisi WhatsAppissakin koko aika. Joo, ai vittu taas Punisher-pistooli. Perus. Come back anytime. Fuck me tässä anytime. Mitä vittua? Hanna innostut kaikesta hölmöstä kuulen näin. Innostun, anteeksi. No, onhan tää nyt paska peli. Si. Which... Mikä? Which gate will you open? Oikea vai vasen? Mennä hetki. Elikkä tota... No kato sieltä, mene siihen... Siinä oli se lappu joku, minkä sä otit. Siinä olisi lukenut. Toisessa... Mä en muista ihan kumpi oli kummas, mutta... Toisessa on niinku... Tai siis halus mä, että mä kerron siis. Vai haluuks sä vaan mennä sellainen? Tässä on niinku... Toinen on tommonen ilmeisesti nopeampi reitti ja toinen on tommonen kitkutteleva aina. Siellä on niinku... No niin. Siellä on... No niin. Joka... Niin. Two routes. No voit sä tallenna siihen ja kokeile. Juu, mä tallensin. Eiku hetkona. No otetaan, no vasempi näyttää vittumaiselta, niin otetaan vasempi. Juu, Punisher jossain on kuulemma jo ilmatteeksi. Niin mulle kerrottiinkin. Se on myös helppo työntää analirauhasi. Niin tää on pelkkää räiskimistä tää reitti. Noni, jää sitten piiloon!
Miksi mä voin sanoa sillä, että hide, kun tässä on tää vitun roskis? Vitu huora mummo, niin mä en mihinkään. No nyt. Fuck me, in the ass anytime. Sitten olen ansaita. Okei, Ruotsista. Että mitäs nyt jos vaikka heti? Niin, mua kiihottaa nytten. Justukin myytiin myös suuntalaiset. No niin, Ashlau. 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 Aslav. Aslak. No niin, pitun lappalainen. Get over here. Hide. Nyt mulla on taas Nürburgringi. Ohi! Vittu saa kyllä Leonit turhaa äijä. Vitun kusihuora. Siis tää Leoni. Se. Ai. Miksi mä oon käyttää tää sniperia, mä oon tumaan tyhjä. Siitä tuli lonkero, boy. Tunge soihtu perseesees. Sille on okei, joo mä vaan. Tässä droppaa frameit, kun mä lataan tän kiväärin. Ihan oikeesti. Muuten tää pyörii ihan vitu hyvin, mutta sitä frame droppaa, kun lataa kivääri. That's funny. Noni Aslo, bring your sweet ass here. Over here. Leon ei sodasti oo Simo Häyhän jälkeläinen. Juu, tuski. Oho. Niin, että tästä on lutka uskolla hypätä yksin alas tuolta. Hei, tässähän pystyy kattoo sen haaron välein tällä sniperillä. Nyt on pakko. No kannattaa vielä... Oho! Kannattaa vielä laittaa se sinne, se Ashley sinne... roskakoriin. Ai joo. Roska. No en mä... No Ashley jää nyt tonne ylös. Ei kun häh. No, pui... Where are you going, Leon? Turpa kiinni. Niin siis... Mikä mun tässä nyt pitää mennä? Okei, siis tää oli vaan tänne umpikuja paska. Okei. Please pleasure my pup. Ai, mitä mennä siis sinne keskelle sinne jonnekin. Missähän vitusataan on se keskellä? No menet sinne ylös ja katot sen paikan sen keskipisteen. Pitää mennä sinne, mutta kannattaa laittaa se äste kuitenkin. No mä heitin sen sinne roskiin. Hevosen tukasta sinne. Hyvä. Tuhuara. Oho. Kato, run, nigga. Turpa kiinni. Siis tulee tässä kaks moottori, sä oot... Joo, kannattaa vaan juosta karkoja ampuu. Okei. Justukin, millainen hinori on? Homo. Mitenkö niinku millainen? Voi vituin homopappa, en rupee sylkeä mun päällä mitään.
Noin. No niin, sit on vaan Darude eli vitusti. Mataa! Mataa! Ai! Fuck. Huhu. Ashley, that was close one. Come on, leak my DB. Ashley. No niin, hyppäin alas tuon homman. No seuraavaan saveen lopetetaan. Tataan ehkä vähän yliaikaa. Joo, ei se haittaa ollenkaan. No ylläri. Mikäs tää avain nyt sittenkään? Mä en nähnyt täällä kyllä ovea missä. Ato. Tumaan on kännissä. Noniin, bring your between legs over here. Mihin se Ashley juoksee? Linkki sanoo, että mielellään tätä kattoa. Kyllä. Mielellään. Ow, you pervert! Pystyy haukkumaan perversiksi. Oh, you pervert. Trumpin hiukset on mun lempiasia maailmassa. No. Sama, eiku hä? Mitäs vittua täällä tapahtuu, vittu? Kyllä tonne maan alle vissiin pitää mennä. Sitä ennen katsotaan kaikki. Lokkeltaulta. Vai mihin vittuun tässä pitää mennä? Tässä on niinku reitti maan alle ja sitten eteenpäin. Ole sinä, Ashley, nyt siellä. Senkin kolotuhina. Where are you going, Leon? Where are you going, Leon? Oi, see. Hey, what are you looking at? Tää hyppäsit alas, jotta sua takaisin kiivetä ylös. Okei. Okay. Eikö Sharknado-leffaakin joku vitu? Kolme. Sitten joku avaruusversio, sitten joku vitun Snow Shark juttu. Okei. Okay. Make things interesting. No, oota se granaatti vitun homo. No niin. Säänsi osaa kyötä tikkaa taamas, ei. Ei osaa. Noni. Jumalauta, kun on kyllä niinku kestävä ämmä. Kiitos. Tarvitsen healing items.
I'm going to die. Only Fallout boy can save me now. Yes. Mä en tota uskalla vielä vetää. Mä en oo ikinä nähny alkuperäistä King Kong-leffa. En ikinä. Oot sä kiidi? Mitä? Nähny alkuperäistä King Kong-leffa? En. En oo nähny. Vittu väärä. Mikäs tää ovi nyt sitten vittu vie? Täälläkin pukaa äänet. Jotain on kyllä... Miten mä ton bodybuying tyypin tykö pääsen? Se on tuo satana sillan toisella puolella. Voitais mun mennä tosta. Meet vaan sen sillan yli ja sit sinne oikein. Miks nää äänet pukaa? Vitun pukinen paskapeli. Tää on siis tosi järjestää, kun nää mennä tökkii nuo äänet vitun järjestävästi. Miksi peli olet hölmä? Ääneet. Joo, mä käyn tuolla merchandise-kyrvällä vielä. Mikä sportti tää on? Sitten mä tallennan ja löpettelen. Joo. PD2 video. Mä en omista koko peliä. What are you buying? What are you selling? Mä sain tästä mun handgunista niinku 22 tonnia, että mä pystyisin ostamaan Punisheri. Joo, se on ihan hyvä. Ihan hyvä No mä ostan nyt mun nykyisen pistooli, vittu. Punisheri tilalle. Moro, XNDM. Moro. Sanoi, että moro ja sori, kun enpäsu aikaisemmin, kun olin nettiin tytöistä onkaan Pokemoneja. Eipä mitään. Joo, mitään, mä ajattelin just lopettaa. Niin mä tein, tää loppuu just. What are you buying? Harmi, että tulit näin myöhässä paikalle. What are you buying? What are you buying? Lalalala. Taas tuolla niinku tuolla PS3 PS4 ryhmässä. Joku teki jonkun julkaisun sinne, mä kirjoitin sellainen niinku, että... Mä jotain kirjoitin jotain sellainen, kysyin vaan jonkun kysymyksen sellainen. Siis ihan normaalisti. Ja niinku siis normikysymyksen. Sit joku vitu Jonne vaan tuli alkoi mulle päätään. Sellainen niinku, että vittu Siis mä en sanonut mitään negatiivista tai mitään ylipäätänsä. Joo. Mä tulin vaan alkoon päätään, sit mä olin silleen, että miksi sä puhut mulle, kun mä en oo sanonut sulle yhtään mitään sellainen. Niin sit se oli silleen, että sä oot ihan vitun bla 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 ja sillä niinku, että mitä? Et niinku... No joo, nyt on vammaisia. Joo, no sit se sen jälkeen se oli ottanut profiilista mun kuvan ja julkaisi sen siellä leikkariryhmässä. Joo. Sit mä sanoin sille, että jos tää kuva ei poistu nyt, niin meillä on striimi tuolla päällä, siellä on aika paljon ihmisiä. Että jos tää kuva ei nyt poistu, niin mä pyydän kaikki ihmisiä striimissä ilmiantamaan sun profiilin kiusaamisesta. Vähänkö poistu nopeasti se kuva sieltä? Joo. Oikein. Milloin striimaan taas? En tiedä. Ehkä huomenna. 3 tuntia 14 minuuttia pelattu. Oho. Ihan hyvin sä oot. Mitä sä oot tykännyt tosta pelistä niinku silleen?
Toimiiko yhtään? Mä sanon, että ainoa mikä tässä niinku vähän vielä vituttaa näistä on tönkökontrollit. Joo. Tää on ollut ihan hauska Ressa Vitonen, tästä tulee hyvin pitkälti mieleen. Samantyylistä meininkiä. Ressa Nelonen. Ei kun Ressa Vitonen, anteeksi. Lolla oli Justukin hoitaa homman. Hyvä Justukin. Joo. En mä tiedä, siis tommosia niinku siis... Siis tulee vaan niinku aukon päätä ihan sellainen, niinku siis vaikka sä et edes puhu mitään, niin just silleen. Siis se on vaan silleen, että... Käyvi vaan niinku... Kysyy vaan sen, että mikä sun ongelma on? Sinä! Ota jaa, no niin, sit kei vaan. Mä en oo sulla mitään puhunut, että... Hauska juttu. Mä en sit tunne sua. Niin, mitä vittua. Siis onhan toi, siis toi, onhan toi kiusaamista, jossa niinku julkaisti jonkun kuvan maailman lupaa ja... Niin. Vittu, mitä porukkaa. Jep. Mut joo, ei mitään. Me lopetellaan tähän näin ja katsotaan ensi kerralla sitten ja niin päin pois. Ei muuta kiva, kuin... Kiva, että olitte. Justukin tuu käymään kamerassa. En mä nyt voi tulla käymään kamerassa, anteeksi. Sovitaan, että seuraan kerran mä tuun käymään kamerassa. No ja peli kaatuu samalla. Noniin, nice.